Ootko koskaan sattunut miettimään, miksi ihmeessä ihmiset lävistää itseään lihakoukuilla vapaaehtoisesti? Muun TV:n pörrönaama päätti ottaa asiasta selvää yhtenä darrapäivänä. Mä ajattelin, että voitaisiin laittaa tänne. Jep. Käden takaosa. Se on sellainen yleinen, mistä tehdään näitä. Show-hommana esimerkiksi tehdään niin, että kahdella tyypillä on käsissä ja ne vetää vastaan. Polvet on aika kivat kautta reiden päädyt täältä näin. Sitten just kädet, niin kädet on silleen, että ne vähän polttaa. Ne tuntuu ihan erilaiselta kivulta. Se on jännä. Kivun geologiaa. Ja sit tuo alas. Ok. Mä kerron sulle, mitä mä aion sulle tehdä. 96 varmaan ensimmäiset niinku freakishow-esiintymiset lavalla plus ensimmäiset lävistykset rahasta. Ja se on mielenkiintohan on syntynyt paljon aikaisemmin jo. Ihan niinku ihan kakarana. Eli vetä se sisään ja kaikki ulos. Ja katot nyt minkä kokoinen meillä menis susta. Ja jep. Silti se ei tunnu tuon pahemmalta. Niinpä. Ja paljon liittyy just siihen rentoutumiseen. Itse asiassa, mitä mä oon nyt lukenut tuossa mielenkiinnosta, niin lääketieteen alan noita teorioita kivusta, niin sanotaan, että nyt vähän tuntuu tää vähän venyttää. Jep, joo. Se oli se mukava puoli, minkä mä lupasin sulle. Että mielialan kontrolloiminen on tärkeimpiä kivun kontrolloinnin keinoja. Jännä. Ja tuntuuko se vaan polttava kivu? Semmoinen kitkanen. Niin. Joo. Sitten kun mä alan vetää kunnolla. Se on aika hyvä. Aika kiva. Se hävii se pittumainen tunne. Joo. Se muuttuu ihan erilaiseksi. Tavallaan mä haluan jotenkin enemmän sitä. Onks siis tuleeko jengi tekee sitä niinku ihan vaan muuten vaan? Ihan suoraan pystymetsästä kiinnostuneita, ne ottaa yhteyttä. Mihin mä vertaisin tätä? Niinku hyvää löylyä. Vahva chili. No joo, ehdottomasti joo. Tällä tavalla kun lähtee treenaamaan, niin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Kesällä aina niin Helsingissä sellaisia ulkoilmatapahtumia. Ja kuvittelis, että ohikulkijoiden reaktio olisi jotenkin kauhean äärimmäinen tai jotain, niin ei ole itse asiassa. Ehkä siinä on se piipaa koko hommassa. Kun me ollaan siellä rentoutumassa, meillä on grillisafkat mukana, meitä on neljä tyyppiä vaan roikkuu, että kaikki on rauhallista tollaista. Hei, kiitos! Ei mitä, toivottavasti mä oon joo, tää oli erittäin hyvä kokemus. Mua jää jotenkin niinku... Mä haluisin lisää. Mä haluisin semmoisen koko selkäroikkumisen jotain sitten. Noin se homma siis luonnistuu. Ensikertalaiselle aika kuumottavaa hommaa, mutta voin sanoa, että siinä on aika koukuttava fiilis. Ja jos sulla ikinä on mahdollisuus päästä esimerkiksi roikkumaan tommosiin lihakoukkuihin, niin mä suosittelen ottamaan sen mahdollisuuden. Sillä kyseessä on aivan uudenlainen mielihyvän tunne.